Tervetuloa pikaisen unboxingin pariin. Avataan tänään uusin Brodiskus Patreon-kiekko paketti. Ja näitähän saa ainoastaan eksklusiivisesti sitten patreon.com kautta Brodiskus liittymällä Brodiskusen Patreon-tilaajaksi. Ja tää on semmoista herkkoa, mitä et mistään muualta taas jälleen kerran saa. Eli lähdetäänhän pitemmittä puheitta nyt tsekkaa, mitä täältä löytyy. Täällä on yleensä 2 kiekkoa ja tälläkin kertaa täällä on ensimmäisenä on midari ja on muuten, taitaa olla muuten platikkamuovia ehkä tämmöstä tosi kripikästä ja on hieno stämppi. Taitaa olla Veeran käsiala jopa. Saulaatteja Veeralle. Sitten kakkoskiekkona toimii täällä. Mitä? Color Glow Jokeri selkeästikin kerta on Halloween teemalla. Kaitsu Edition. Taitaa olla Kantsin käsialaa. Kantsi Design. Hei! Tämmöiset herkut tällä kertaa. Tää tuntuu jopa siltä, että saattaa mennä backiin. Tilaa kanava. Tykkää videosta. Kommentoi. Ja hyvää joulua.